Luen Johanneksen ensimmäisestä kirjeestä oikeastaan tuon yhden jakeen. Tämä ei ole suoraan viime pyhän tekstejä, mutta samassa kirjeessä kuitenkin ollaan. Johannes kirjoittaa näin. Jumalaa ei kukaan ole koskaan nähnyt, mutta jos me rakastamme toisiamme, Jumala pysyy meissä ja hänen rakkautensa on saavuttanut meissä päämääränsä. Kerrotaan, että kirkkoisa Augustinus, olette varmaan nimen kuulleet joskus jollakin uskon tunnilla tai seurakunnan tilaisuudessa, hän on yksi merkittävämpiä läntisen kirkon teologia. Kirkkohistoriassa, kirkkoisa Augustinus. Hän pohdiskeli Jumalaa, Jumalan kaikkivaltiutta, Jumalan kolminaisuutta ja kävi rannalla näitä mietiskelyssä. Ja siinä hän näki ojan, joka oli leikkimässä tuolla rannalla. No, simpukko kädessä. Ei ollut muovilakioita ja silloin simpukko kädessä. Ja hän oli päättänyt pieni kuoppa siellä rannalla ja hän otti vettä sieltä perästä ja kaatoi sen kuoppaan. Augustinus katseli sitä ja kysyi pojalta, että mitä se poika oikein tekee? No poika sanoi ihan polleesta, että me tyhjennetään meren tähän kuoppaan. Augustinusta huvitti tällainen kertomus, kun katsoi sitä pieni kuoppa ja valtava meri. Ja sanoi, että ei tältä voi tehdä. Onnistua, kun meri on noin suuri, ja tuossa kuoppassa on noin pieni. Tarina eteni niin, että poika katsoi Augustinusta ja sanoi, että nopeammin mä en tämän homman saa aikaiseksi, kun sä omas, kun yrität miettiä Jumalan suuruutta ja ammentaa sitä sun pieneen päähänsä. En tiedä, tapahtuuko kaikki näin, mutta ainakin Augustinus ymmärsi, että oikeassa kun poika on, hän ei pysty tyhjentämään Jumalan syvyyksiä ja mysteeriä ja salaisuutta pienen päähänsä, pienen ymmärryksensä jotakin. Ja ehkä se kaikkein suurin osa jää loppujen lopuksi salatuksi. Tuo viisaus, minkä hän sai poikaa katselemalla, se toi heidän nöyryyttä. Mutta tämän päivän maailma, kun ympärillemme katsoo, tuntuu siltä, että ihmiset ovat luopuneet ajattelemasta Jumalaa kokonaan. Vaikuttaa siltä, että ei kenellekään ole silpukkaa eikä hiekka lapiotakaan, jolla ammentaa Jumalan salaisuuksia edes vähän. Ja olen tästä jokin verran huolissani, varsinkin näistä länsimaisista ihmisistä. Toisenaan palautuu mieleen elokuva, Andrei Tarkovskin elokuva Stalker. En tiedä, onko teistä kukaan nähnyt sitä. Tämä Tarkovski kuuluu tällaisiin isoihin elokuvan ohjaajan nimiin Venäjältä lähtöisin. Tuo elokuva on eräänlainen rujo tieteellisen elokuva. Tämä Stalker on matkan johtaja. Hän kuljettaa pientä ryhmää erikoisuutta reittiä pitkin se suljetun ja vartioitun vyöhykkeen läpi kohti salaista huonetta, missä ihmisten kaikkein syvimmät toiveet ja rukoukset toteutuu. Tämä erikoinen elokuva, erikoinen paikka. Syvin ja hartaan ihmisen toive toteutuu siellä. No, siinä oli kolme ryhmä ja yksi näistä miehistä ei halua mennä sinne huoneeseen, vaan hän on tullut mukanaan räjähteitä, sillä hän haluaa tuhota koko paikan. Stalker on hengellinen ihminen ja hän suuren ja hämmästellen sanoo, että hänestä tuntuu, että nykyajan ihmiseltä on surkastunut sisimmästään se eli, joka uskoo Jumalaan.
ja toisinaan tuntuu samanlaiselta kuin nykyajan menoa katsoa. Tuntuu, että usko Jumalaan, Jumalan rakastaminen on jotenkin kovin vierasta. Rakkaudessa korostetaan ainoastaan lähimmäisen rakastamista. Ei puhuta koskaan rakkaudesta Jumalan kohtaan. Ikään kuin Jumala ei oikeasti olisi. Tai ajatellaan, että maallinen rakkaus lähimmäiseen, se riittää, siinä on kaikkea. Se itse asiassa on sitä Jumalan rakastamista. Tällainenkin kanta voidaan ottaa, että siinä on kaikkea, se on sitä Jumalan rakastamista. Mutta kuitenkin tuntuu siltä, että Jumala on kadotettu kokonaan ihmisen näköpiiristä, kuten uskottiin. Ihmiset eivät tee asioita Jumalan suuremmaksi kunniaksi. Ei tänään kuule sellaista, että joku tekee jotakin Jumalan suuremmaksi kunniaksi. Muistan, että meillä vanha kanttori Kalervo Mustonen aikanaan. No hän ei ehkä tule kaikkien ihmisten kanssa toimia, mutta hän sanoi, että ei tätä ihmisille tee. Hän tekee hän Jumalalle. Hän sanoi, että tunnusti näin. Mutta harvoin kuulee. No suurin säveltäjä, joka Johann Sebastian Bach, kirjoitti usean sävellyksensä perään kolme kirjainta STG, Sovitelmuria. Jumalalle kunnia, Jumalan suuremmaksi kunniaksi. Hän omisti tekonsa Jumalalle, sen suuren luovuuden, minkä hän oli saanut, minkä hän koki saaneensa Jumalalta. Hän antoi lahjan takaisin Jumalalle siinä, mitä hän oli tehnyt. Mutta nykyään ei tällaista ei ole tapaa eikä kuule tai näe. Jumalasta on tullut niin eteinen ja ulkopuolinen tälle maailmalle, että ajatellaan, että se Jumala voidaan syrjää, laittaa syrjään kokonaan. Ja ehkä joskus jopa kirkossakin kuulee sitä ajattelua, että se inhimillinen rakkaus riittää. Silloin tuntuu pahalta, että kirkossakin syrjäytetään Jumala tai laitetaan jonnekin nurkkaan häpeämään. Jumalan salaisuus ei mahdu meidän jälkeemme, ei kenenkään, ei edes suuren teollon autostiivuksen jälkeen. Mutta ihminen on siinä, että hän mahtuu meidän sydämeen, meidän sisällään. Jumala on sinne henkensä kautta tullut. Jumalan henki on asettunut sinun sydämeesi. Ja siellä hän rukoilee meidän puolestamme. Ja hän haluaa kasvattaa meissä hedelmää, joista tärkein on rakkaus. Se on se suuri asia. Siihen suuntaan Jumala meitä haluaa muuttaa ja kasvattaa oman rakkautensa kuvan kaltaiseksi. Että me myös rakastaisimme niin Jumalaa kuin läheisemme. Hän haluaa tehdä kuolevan eläväksi. Hän haluaa tuoda valon pimeään. Pelkoon ja vihaan hän tuo rakkautta. Ja ehkä vain rakkaus voittaa ne kaikki esteet, mitä meissä on. Jumalan rakkaus meitä kohtaan tekee meille Jumalan myös todelliseksi. Kun me uskomme ja koemme, että Jumala rakastaa meitä, se tekee meille Jumalan todelliseksi. Ja kun rakkaus saa meissä sijaa, pyhä henki todistaa, että tässä on se tie. Kun ihminen kokee ja havaitsee aitoa rakkautta, niin jokin värähtelee meissä myös pyhä henki sanoo, että tämä on se tie, mikä Jumala on meille antanut kuljettavaksi. Rakkauden polku. Jumalan rakkaus meitä kohtaan. Se ei ummista kuitenkaan silmiänsä siltä pahalta ja väärältä, mikä meissä on, vaan se voittaa sitä, kun Jeesus antoi henkensä meidän puolestamme. Se ei ummista silmiänsä totuudelta, vaan se sulkee sen sisäänsä ja
kaikesta huolimatta. Rakkaus ei ole vaaleanpunaista, rakkaus ei ole sinisilmäistä, vaan se on verenpunaista ja se näkee koko totuuden. Ja silti rakastaa. Ja tämä on se ihme. Rakkaudessa ihme nähdään kokonaan. Ja hän tulee vastaanotetuksi kaikkine haavoineen ja virheineen. Ja Jumala rakastaa sinua ehdottomasti. Se mikä on paha, Jumala tietää sen. Mutta hän antaa anteeksi. Koska hän rakastaa. Ja tämä rakkaus kantaa sinua. Aina se on ehdotonta. Jumalan rakkaus ei muutu, jos sinua kohtaa. Vaan se on aina sama ja ehdoton. Jumala rakastaa. Ja tämä rakkaus muuttaa meitä, kasvattaa meitä. Ja tämä rakkaus on tarkoitus, että se myös meistä heijastuu maailmaan. Meidän elämämme kautta joku toinenkin voi kokea palaa Jumalasta lähtöisin olevaan rakkaus. Tällaisen ajatuksen tähän lähimmäisen viikkoon, joka muuten taitaa olla myös nuorisotyön viikko, mutta kyllä se on myös lähimmäisen viikko. Tällaista rakkautta meissä Jumala on luonut saada kaikkea. Heijastuuko se Jumalan rakkaus teille ja teistä eteenpäin. Kiitos. Pappia pyydetään rukoilemaan. Sä luot. Hiljentää. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika. Sinä olet rakastanut meitä ehdotta loppuun asti. Sinä annoit elämästä. Meidän elämämme tähden, jotta me kerisimme taivaan kirkkauden taivaan ilon. Anna meille yhä vahvemmin tuntea omissa heikkouksissamme ja lankeemuksissamme sinun suuren rakkaudesi meitä kohtaan. Sinä rakastat meitä, sinä kannat meille anteeksi. Ja anna tämän sinun rakkaudesi vahvistaa meitä meidän elämässä, meidän kulkemisessa niin, että mekin voisimme rakastaa toinen toisiamme samanlaisella rakkaudella, hyväksyä ja antaa anteeksi rikkomukset. Ja myös Herra muistaa, että sinä olet meidän elämämme suurin ja kaunein ja antaa kunnia sinulle koko meidän elämässämme. Olemme kaikkien kanssa myös tänne tässä tuotiossa, jota täällä kirkossa.